Tervepä töppöseen vaan tosissaan. Mihin mä katon? Tonneko? Tuolla on kamera. No niin, hirveetä sekoilua heti alkuun, mutta että tänään kuulkaas me maistellaan tää tekoälyn valmistama Coca-Cola. Tää on nyt todella jännittävä ensimmäinen video. Anteeksi kun mä katon koko ajan sivuun. Tuonne katsotaan. On tässä kaikki tarvittava, joten ei muuta kuin sihautellaan. No niin, siitäpä sitten kuulkaa väri. On ihan kokitsen väristä, jaha. Tuoksuukin vähän kokikselta. Makeahko sieltä tulee. Nyt maistellaan. Tää on tosi vaikea. Joo. Jälkimaussa tuli nyt vähän joku karkki mieleen. Että Coca-Colaa tää käytännössä on vähän makeampi versio vaan. Sisällysluettelosta tunnistan veden. Hiilidioksidi on kanssa tuttu. Mutta muuten ei mitään hajua mitä nää on. Onks vörtti? Mun mielestä ei. Ruokapuolella ei ole vielä huoli tästä AI:n valtaamisesta. Työn tekoäly veisi meidän työpaikat. Että huoli pois toistaiseksi. Tähän mä nyt varmaan päätän tämän mun jännittävän ensimmäisen YouTube-videon. Turpa kiinni nyt luonut. Mut että... No ei tällä kyllä katsojia saada.